Hei, tervetuloa Design-antropologian perusteet verkkokurssille. Tällä kurssilla saat käsityksen siitä, miten harjoittaa antropologista katsetta, ihmistieteellistä katsetta muotoiluun ja markkinointiin. Minä olen Anna Haverinen, toimin valmentajanasi tällä kurssilla ja viimeiset 15 vuotta olen toiminut sekä väitöstutkimuksen ohella, mutta myöskin sen jälkeen design-antropologina ja ihmistieteilijänä kaupallisella sektorilla. Tähän kurssiin on koottu kaikki parhaimmat työkalut ja case-esimerkit, joihin olen törmännyt ja joita olen itse ollut kehittämässä viimeisen 15 vuoden aikana. Kaiken keskiössä on ollut ymmärtää, miksi ihmiset toimivat niin kuin toimivat, miksi he tekevät jotain ihan muuta, mitä he väittävät tekevänsä. Tällä kurssilla tullaan käyttämään erilaisia harjoituksia, joten suosittelen lämpimästi, että otat niihin aikaa. Jokaisen moduulin, näitä on 4 moduulia, välissä on myöskin oma kyselynsä, pieni testi, oletko tehnyt ehkä harjoitukset ihan loppuun asti ja katsonut myöskin nämä luennot loppuun asti. Tällä tavalla varmistetaan, että saat varmasti sisäistettyä jokaisen osa-alueen parhaalla mahdollisella tavalla. Käytä siis tähän aikaa. Ei välttämättä tarvitse ahnehtia koko kurssia kerralla, sekin on ehkä ihan mahdollista, mutta ota ehkä 1 moduuli per viikko. Ensimmäisessä moduulissa antropologinen ajattelu, pureudutaan siihen, mitä antropologia on ja mitä yhteistä sillä on muotoilulla ja muotoiluajattelulla. Ensimmäisessä moduulissa pureudutaan antropologian historiaan sekä myöskin niihin erilaisiin käsitteisiin, joita kurssilla tullaan käymään lävitse. Toisessa moduulissa pureudutaan lahjateoriaan, eli miten lahjat muodostavat erilaisia valtasiteitä ihmisten ja yhteisöjen välillä. Miten tämä ehkä näkyy brändien markkinoinnissa, miten tämä ehkä näkyy tuote- ja palvelusuunnittelussa. Kolmannessa moduulissa pureudutaan rituaaliteoriaan, eli miten rituaalit muodostuu, miten erilaiset tavat ovat rituaaleja, minkälaisia symboleja rituaalit välittävät ja miten tätä voi hyödyntää muotoilussa ja markkinoinnissa. Neljännessä ja viimeisessä moduulissa pureudutaan puhtauteen ja vaaraan. Puhtaus ja vaara on klassikkoteoria, joka tutkii sitä, miten erilaiset hygieniakäsitykset muodostuvat meidän yhteiskunnassa ja miten lika on lopulta vain ainetta väärässä paikassa. Olen pyrkinyt ohjeistamaan jokaisen moduulin jälkeen, eli mitä seuraavaksi on tulossa, mitä ehkä kannattaa lukea lisälukemisena ja minkälaisia materiaaleja kannattaa käydä läpi vielä tämän kurssin ohella. Kurssimateriaali on käytettävissä 6 kuukautta, joten pidä huolta siitä, että otat käyttöösi ilmaiseksi ladattavat pdf-t sekä muun materiaalin, josta voi olla hyötyä myöskin pitkällä tähtäimellä jatkossa. Mikäli sinulla herää kysyttävää tai jotain kommentoitavaa tai ehkä jotain haasteita kurssin kanssa, ole ihmeessä yhteydessä. Yhteystiedot löydät alta. Tervetuloa mukaan oppimaan ajattelemaan kuin antropologi.